Asiakas tarvitsi yrityksen toimipisteelle kuntosalin ja GoFitness hoidetaan projektiin. Lähdetään katsoa, millainen kokonaisuus tästä oikein tuli. Tämä tila on kooltaan reilun 100 neliön kokoinen. Tämän salin tarkoitus on, että yrityksen työntekijät voi tulla treenaamaan tänne ympäri vuorokauden, mikä on aika siistiä. Käyttäjiä tällä salilla on yrityksen työntekijöistä reilu 1000, eli aika monta. Tämä tila on siitä mielenkiintoinen, että tämä on suunniteltu tosi monipuolista harjoittelua varten. Löytyy juoksumatot, sitten täältä löytyy myös soutulaitteet ja tietysti myös spinning-pyörät. Sen lisäksi täältä löytyy myös mahdollisuudet voimanostoon varten. Täältä löytyy jokaiselle sopivat painot, ihan näihin pienimpiin painoihin asti. Löytyy laadukkaat monikäyttöiset taljalaitteet ja näillä räkeillä voi tehdä vaikka mitä treenejä. Mainittakoon, tämä salikokonaisuus on rakennettu ATX:n ja Watsonin voimalla. Fiksulla suunnittelulla ja hyvillä tilaratkaisuilla voi saada kohtuu pieneenkin tilaa monipuoliseen ja toimivan saliin. Tää on hyvä esimerkki siitä. Kiva yksityiskohta. Tää lava on rakennettu painojen pudottelua varten. Näin koko rakennus ei tärisi. Summa summarum, tästä salista tuli todella monipuolinen ja asiakkaan näköinen kokonaisuus. Treenaaja kun treenaaja, niin tää sopii varmasti jokaisen tarpeisiin.